kaivohuoneella show-ohjelmia ja mekin saimme olla siellä edustamassa ryhmäni kanssa suomalaisuutta. Oli After Darkia ja oli erilaisia kansainvälisiä ryhmiä, mutta suomalainen Danny ja Army Showkin mahtui sinne joukkoon, joten terveisiä vaan Veikko ja Satu Vuoristolle tästä mahdollisuudesta silloin. Nyt sen sijaan aion laulaa laulun, joka avasi ovet minulle Pohjanmaalle. Nimittäin tehtyäni tämän seuraavan laulun minulle soitti Lapuan Virkien järjestysmies ja ilmoitti, että no niin Dani, nyt sä oot tehnyt vasta kunnon musiikkia, noita voit hiljalleen ruveta tuomaan sitä luustoos tänne Lapualle päin. Että Pohjanmaan myötä aukee koko Suomi. Ja tämä laulu on tämä seuraava laulu, joka oli niin lähellä tangoa, että mietin, että voiko sitä levyttää, mutta levytin ja pääsin Pohjanmaan. Vielä hyvästelin aikaa väliä. Vielä sanottava kuinka hyvä on. On sinun lähelläsi auttaa. On vielä sanottava ennen koskaan tulla. Onksesi kaiken on onnistaa. Jokin merkki mulle anna, sana on. Kasvat vaikka käsiin peitä, silloin tiedä, millainen on oman. Silmissäsi kyyden heittää, en voi vastustaa jo entä olla. Paljon kiitoksia arvoisa yleisö, minun täytyy suoraan sanoa, että tällainen pienikin apu oli virkittävä taiteilija.